Tehdään silleen, että saatana. Eli hetken, eli tää piti laittaa Tää oli Testaileen tällaista. Noniin, Slyselle lähti jotakin. Mitäs sinne lähti? Toikohan serkkupoika vasta. Vähän jäsken. Noniin, kato, heti kun sanon. Oliko pikkasen etien? Goblinit. Vitsi nää on äijä. Kyllä on särmää näissä ukoissa. Kun naurettavan näköisiä, Reinaspotti. Okei. Nobody. Okei. No, tää on työtä. Paku ei jaksa vetää, mutta ukko jaksaa työntää. Tottahan toki. Miksipä se ei? No, käyhän se. Tämähän se oli se intended way. Tosta noin Obelixina vedetään auto vähän lähemmäksi. Kato, vielä pysyy köysekin kiinni tässä. Nice. Pieni vituutus, niin se kummasti antaa voimia. Tänään meillä on tämmönen Trackmania tässä. Tuli tuolta Subipiin. Once charged, I'll use them to start the resonance reversal. Those crystals will be far. Pitihän se kokeilla. Ihan siistiä, että tässä voi näköjään. Voi näköjään ampua, ei kielletä. Viistää, mutta vielä menee. Kevyt, tunik, hiilikuitu. Siinäkin on kevyttä menoa. Terve. Säästää pensaa. Menee muuten vielä käsijarru päälle. Lätää sen liikenne. Oho! Se katosi horisontin taakse. Minne se meni? Puurajan taakse, katoaa. Joo. Ei, siis nyt kyllä niinku peli ihan tosissaan pistää kyllä kampoihin, että sinä et selviä hengissä. Eli, kuinka monta mammuttia ihmiset ovat metsästäneet koko historian aikana? Noin 50 000, noin 300 000, noin 1-2 miljoonaa, noin yli 10 miljoonaa. Sitten on siis, mammuttejahan asuu Siperiassa. Toisaalta jääkausi yllätti kyllä Suomeenkin. Et mikä oli ihmiskunnan populaation taso? Eli milloin mammutit kuoli sukupuuttoon? Oletettavasti kivikaudella. Ei se voi olla. Ei ihminen ole onnistunut yhdistää mammuttia sukupuuttoon mitenkään kivikaudella. Eihän ne ole siis mitenkään. Meteoriitti putosi maahan ja sitten mammutit kuoli. Eikö se oli dinosaurukset, jotka kuoli? Hetkinen, miksi mammutit on kuollut? Sylväsristallonen. No mutta se onhan ihan hemmetin isoja. Miten ne olisi kivikaudella saanut tapettua ne kaikki? Ei se ole mahdollista. Jos nykyään on 7 miljardia. Entisaikoina sanotaan, että oli jotain miljoonia. Miten iso mammutti on? Miten paljon siitä saa ruokaa heimolla? Mistä mammuttilla edes puhuta? What? Onko niitä useampia? Jos mammutti painaa joku
muutama 100 kiloa 50 kokoiselle heimolle päiväksi, viikoksi, 4 miljoonaa. Ei ole. Muutama 100 kiloa. Kuinka paljon mammutti painaa? Jos se painaa tonneja, niin sitten me voidaan sanoa, että se on ehkä 100 000, 500 000 kiloa per kuukausi. Mutta ihmisten historian koko siis jos yhdestä saa, sanotaan, että yhdestä mammutista saa 1 tonnin. Jos olisi sanotaan 2 tonnia. 2 tonnia antaisi ruokaa ihmisille. 500 kiloa per niin 1000 ihmistä. 1000 ihmistä on aika semmonen hyvän kokoinen heimo. Se on ajatella, että ne yhden mammut on kyllä aika paljon. Sanotaan, että 500, mutta kuinka monta ihmistä on? Mitä mä sanoin, että vitsi kun kivikausikin on niin pitkä aika monta mammuttia. Me ajatellaan, että ne on ehtinyt metsästä. Noin. Sanotaan tuossa miljoonaa siihen vuodessa ehkä 5 mammuttia per vuosi. Sitten miten pitkä se aika oli? Kausihan kesti ihan noin 110 000. Jos me lasketaan se, mitä mä sanon, 5000 kertaa 10 000, sehän olisi jo miljoonia. Ei se voi olla miljoonia. Mä luulen, että ne kyllä söi niinku mutta jos me otetaan 10 000, ihmisiä on noin miljoona. Kai niitä nyt yli miljoona sentään oli. Ei toisaalta kun ei mammutin tappaminen nyt niin vaikea homma ole toisaalta tappaa mammutin. No mutta koska siinä on se hei. Jos sulla on vaikka 100 tyyppiä, ne kaikki hyökkää mammuttia vastaan, niin kai se nyt kuolee. Kaikilla on keihää, joka suunnasta tullaan frup. Niin heimon määritelmäksi on annettu noin 100-150 100 ihmistä tappaa yhden. Ne saa siitä ruokaa. Kyllä ne kuukaudeksi saa siitä ruokaa. Ehkä. Kuitenkin on pakkas. Onko heimossa kaikki metsästäjiä? Totta kai on, koska muutenhan ne olisi ihan hyödyttömiä. Ajatellaan 100 kertaa 10 on 1000. Ja sitten me otetaan se miljoona. Ja heimossa on 100. Miljoona jaetaan 100. Se on 10 000. 10 000 kertaa 100. Miljoona, niin sitten se on se 1-2 miljoonaa. Eikö se ole näin? Tää ei voi mennä. Nyt on ajateltu. No, 100-150. Jos 50 on niitä hyödyttömiä ihmisiä, 100 on metsästäjiä. Sitten meillä on varaa myös niihin hyödyttömille 100 metsästäjää, 50 hyödytöntä, lapsia, vanhuksia. 1-2 miljoonaa. Katsotaan mitenkä. Kyllä! 1-2 miljoonaa on oikea vastaus. Kyllä. Peli kiitti sinua. Yksi tommosen voisi kans. Rakkaudella ja tunteella tehdyt lottokupongit. Cash out lotto winnings. What? What? Mitä? Me missä niinku tuurilla meni oikein. Nice. Ei tarvinnut ootella lottoa, että tulee se arvanta, kun ne on niinku jo määrätty ne numerot tuolla. Niin. Kompuran boska on tehnyt vittua. Okei, no ehkä minäkin vaan. Any idea what happened? No. se oli jämpti. Tää on ehkä vähän turhan pieni tämä 1 pikseli. Otetaan 2 näkyviin. Joo, Apple on ikäviä. Ei oo Doom. Extras pois viepsistä. On kyllä niin pieniä, voisi ottaa melkein noin 2 ekaa pois. Okei, no tosta alkaa vähän saada selkoa. Crash 3, kyllä. Voi, tää Handu kyllä. Voi joku pätkä, mitä tää Handu tietää kaiken? Miten tää tietää kaiken? Ei oo todellista. Tehdään niin, että Kiteen keisari tuomitsee. Jatketaanko tätä peliä? Ei jatketa. Ja kansa vastaa. Ei läpäistä. Se meni vähän liian pitkä. Källi. Muistuttakaa, en pelaa vittu Bomberman. Merkkasinko mitä?
Onko tää niinku hävitty? Ei vissi, kakkoskenttää se meni, okei. No hetkonen sitten. Dispose of mines. Aivan. Oi Miten? vitsi. Joo. Nyt ei saa sinne oikealle tai vasemmalle viskosta. Nyt ei saa vasemmalle viskosta. Voi ei sitä saa käyttää. Totta kai se kimpoo siitä vihusta. Totta kai se... Jee, bossi läpi. Hei, et sä pääse sinne ylös, kun sun ei sitä toista laatikkoa. Mitäs heitit sen pois? Ei kun pääsee. Peli antoi kerrankin anteeksi. Huhhuh.